Tästä huolimatta maailmalla ei ole valtavaa urbanisaation vastaliikettä vaan itse asiassa monin paikoin pikemminkin päinvastoin. Kaupunkien sanotaan ratkaisevan jopa maapallon tulevaisuuden. Miksi kaupungistuminen voi pelastaa maapallon? Maria Ritola Demos Helsingistä. No joo, se on hyvä kysymys. No nyt siis mikäli tällä hetkellä tekee, me tarvittaisiin 4 maapallon verran luonnonvaroja, että kaikille riittää. Sitten samaan aikaan me tiedetään, että kaikkia fossiilisia polttoaineita me ei myös ilmastokatastrofi. Pitää siis löytää uusia tapoja asua, liikkua ja syödä, tuottaa palveluja toisella tavalla, jos tällä vuosikymmenenkin jälkeen. Ja nyt siis kaupungeilla on iso potentiaali näiden perushyödykkeiden uudelleen organisoinnissa. Eli tämä potentiaali ratkaisuuden uudelleen organisointi ja voimavaroina tästä kaupungista.